Ei oikein hyvää iltaa, hyvät naiset. Terve ja moi, mitä menee? Ei, kiva. Teillä on liian korkeat odotukset. Mulla on ollut hauska päivä. Mä ostin tän paidan. Mä ostin tän paidan, koska mä olen aina halunnut näyttää Ricky Martinin lihavalta arabiserkulta. Taisin onnistua. Kiva olla täällä Tampereella taas. Mä olen esiintynyt ympäri Suomea ja mä olen huomannut, että suomalaiset yleisöt ovat yleensä todella kohteliaita. Joskus liiankin kohteliaita. Kerran mä kerron vitsin ja joku kaveri nauroi yleisössä. Sinä sanoit, sori. Mä söin ison aterian ennen kuin mä tulin tänne, mä oon vieläkin vähän pihalla. Mä tykkään syödä hyvin kotona, isoja ja herkullisia aterioita. Mun veli sanoi, että ehkä meidän pitää syödä terveellisemmin. Me keskustelimme asiasta ja me päätimme, että hän ei enää kuulu meidän perheeseen. Vaihdu helvettiin. Mut mun veli on oikeassa ja sen takia mä löysin uuden ja hyvän dieetin. Mä jäin työttömäksi. 5 kiloa mennyt. Mä olen sinkku. Oho, joo. Paljon paremmin kuin Helsingissä. Mä käyn välillä treffeillä. Mun mielestä jotkut ihmiset asettavat liian korkeita odotuksia treffeille. Mä itse tykkään sellaisista treffeistä, missä nainen ilmestyy paikalle. Siitä on hyvä lähteä. Mulla on laaja maku naisten suhteen. Sitä kutsutaan myös epätoivoksi. Mä pyysin yhden tytön ulos treffeille ja hänen meni 6 päivää vastata. Sitten hän sanoi, että voidaan nähdä tiistaina, jos mä en jaksakään käydä salilla. Mulla ei ollut kovin arvosta tuolla, että mä vastasin, okei! Nähdään, jos sydämen asialle ei tulekaan telkarista. Baareissakin on paljon tylyjä naisia. Mä menin baariin mun naispuolisen kaverin kanssa ja mä kysyin häneltä, että hei, miksi naisista tulee niin tylyjä baarissa? Hän sanoi, älä puhu mulle. Mä yritin pokata yhtä tyttöä ja hän kysyi multa, että missä mä olen töissä. Mä sanoin, että mä olen lentäjä. Hän sanoi, jaa, wow, siisti. Mä sanoin, joo, mä lennän joka työpaikasta ulos ekalla viikolla. Joskus mä vähän jään kotiin ja katon pornoa, mä en jaksa oikein. Itse jaksa oikeesti. Mä olen kurdi. Porno on meille kurdeille tabu. Ja kurdilaista pornoa ei ole helppo löytää. Mä googletin kurdilaista pornoa ja mä löysin vain yhden videon, jossa nainen lypsää lehmiä. Sitten se nainen katsoi kameraan päin. Hää? Oh yeah, you bad boy. Mä oikeesti tykkäsin siis.